Veljet ja sisaret Jeesuksessa Kristuksessa, tervetuloa Jumalan palvelukseen, jota tänään vietämme ensimmäisen paastonajan sunnuntain mukaan. Meidän otsikkonamme on Jeesus kiusausten voittaja, ja evankeliumin tekstit kertovat siitä, kuinka Jeesus oli kasteensa jälkeen autiomaassa saatanaan kiusattavana. Ja meidän tulee muistaa se, että Jeesus voitti kiusaukset, mutta meidän kohdallamme me valitettavasti joudumme toteamaan kovin usein, me emme voita, vaan saatana voittaa meidän. Mutta tämän päivän tekstit puhuvatkin sitten myöskin siitä, että Jeesus on voittanut pimeyden vallan, että me saamme hänen voittonsa kautta olla matkalla kohti taivaan kotia. Aloitamme virrelle 303. Ensimmäinen säkeistö. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Herra olkoon teidän kanssanne. Ja sinun hengesi kanssa. Kun olen töissä tuolla Venäjällä, niin voi sanoa, että joka keväinen pieni jännityksen aihe on se, että miten lännen ja idean pääsiäiset suhtautuvat toisiinsa. En ole ihan tarkkaan laskenut, mutta ajattelen, että ehkä suunnilleen joka neljäs kerta, mutta ei mitenkään säännöllisesti, mutta noin sanotaan 25% on sellaisia vuosia, jolloin pääsiäinen on yhtä aikaa. Mutta sitten se 75% on sellaisia, että on eri aikaa. Joskus on yksi viikko eroa, joskus on 4 viikkoa eroa ja joskus on 5 viikkoa eroa. Tämä vuosi on sellainen, jolloin sitä eroa on 4 viikkoa. Eli kun meillä on 4. päivä huhtikuuta pääsiäinen, niin Venäjällä se on sitten vasta toukokuun alussa, toukokuun 2. päivä. Ja tämä on tietysti, voi sanoa, vähän semmoinen ikäväkin tilanne, koska kun meillä nyt on paaston aika meneillään, niin idän kirkossa paasto alkaa vasta paljon myöhemmin. Olin kerran piispa Aare Kuukaupin kanssa syömässä Pietarissa ravintolassa. Ja oli niin kuin aika, jolloin meidän paastomme oli loppunut, mutta idän kirkossa oli vielä täysi paastoaika. Ja kun sitten tilasimme siinä ruokaa, niin tarjoilija katsoi vähän ihmeessään, kun piispa tilaa liharuokaa paastoaikana. Mutta sitten piispa sanoi hänelle, että meillä paasto on jo päättynyt. Eli Venäjällä kyllä tilastojen tutkimusten mukaan noin 3% ihmistä pyrkii noudattamaan paastoa. Ja 20% sanoo, että he jollakin lailla ottavat paaston huomioon. Kun asuin Pietarin keskustassa, niin siellä oli sellainen ilmaisjakelulehti, varmaan se siellä vieläkin on. Vähän niin kuin meillä on metro Helsingissä. Ja siinä oli aina sitten merkitty, että millainen paastopäivä on. Koska idän kirkossahan paastopäivät eivät ole samanlaisia. On päiviä, jolloin saa syödä kananmunaa, on päiviä, jolloin saa syödä kalaa ja niin edelleen. Ja sinne oli sitä aina merkitty. Ja jos ostat ortodoksin kirkon kalenterin, niin sinne on myöskin sitten näitä kuvia. Tuossa on kalan kuva, tuossa on munan kuva ja niin edelleen. Ja toinen suuri ero idän ja lännen paastossa on se, että meillä
paastopäivä ei ole sunnuntai, tai sunnuntai ei ole paastopäivä oikeastaan, pitää sanoa niin päin. Eli jos sinä nyt lasket viime tiistaista 40 päivää eteenpäin, niin sehän tulee vastaan paljon ennen pääsiäistä. Mutta siinä on juuri se idea, että sunnuntaita ei lasketa mukaan. Ja kun me laskemme vain maanantaista lauantaihin 40 päivää, niin sitten me tulemme siihen 4. päivään huhtikuuta. Mutta en tiedä miksi idän kirkossa on tyyli, että myöskin sunnuntaina paastetaan. Lännen kirkossahan yksi peruste tähän, että miksi sunnuntaina ei paastota, on Jeesuksen sanat, että kun ylkä on teidän keskellänne, ei silloin paastota. Eli kun me kokoonnumme yhteiseen Jumalan palvelukseen, ei silloin paastota. No tietysti paaston kohdallahan on se suuri kysymys, että mitä se oikein tarkoittaa. Minulla on esimerkiksi yksi ystävä, joka ei paasto aikana kuuntele lainkaan musiikkia. Ja sitten on sellaisia, jotka muuttavat ruokavaliotaan ja esimerkiksi niin, että syö vain kerran päivässä. Mutta luterilaisessa kirkossa me olemme korostaneet sitä, että olennaisinta on se, että me paaston aikana pyrkisimme lähemmäs Jeesusta. Enemmän kiinnittäisimme ajatuksemme ja mielemme Jeesukseen, siihen mitä hän on meidän edestämme tehnyt. Ja tämän päivän tekstihan puhuu meille juuri yhdestä tärkeästä asiasta. Jeesus voitti saatanan siellä autiomaan kiusauksissa. Ja se oli yksi merkki siitä, että saatana on voitettu. Tai voisi sanoa, pian hänet voitetaan Golgatan keskimmäisellä ristillä. Mutta valitettavasti me emme voi sanoa läheskään aina, että minä voitin saatanan, vaan joudumme toteamaan, saatana voitti minut. Ja siksi me saamme nyt tunnustaa synnin tunnustuksen numero 706 sanoilla. Sehän löytyy sieltä virsikirjan takaosasta. Se alkaa sanoilla, oi sinä kaikkein armollisin. Oi sinä kaikkein armollisin ristiin naulittu Herra Jeesus Kristus. Armahda minua vaivaista syntistä ja katso puoleeni laupeutesi silmin, niin kuin sinä katsoit Pietariin, kun hän oli kieltänyt sinut, ja niin kuin sinä katsoit syntiseen naiseen fariseuksen kodissa ja ryöväriin ristin puulla. Anna minulle pyhä armosi, että minä niin kuin Pietari itkisin syntiäni, niin kuin syntinen nainen sinua sydämestäni rakastaisi, ja ryövärin kanssa saisin katsella pyhiä kasvoisi taivaassa iankaikkisesti. Aamen. Olkaa turvallisella mielellä, sillä Herra sanoo kaikille katuville, vaikka teidän syntinne ovat verenpunaiset, ne tulevat valkeiksi kuin lumi, vaikka ne ovat purppuran punaiset, ne tulevat valkeiksi kuin puhdas villa. Aamen. Aamen, aamen. Herra meidän Jumalamme, sinä annoit poikasi joutua kiusauksiin ja ahdistuksiin, jotta hän voisi kiusattuja auttaa. Vahvista meitä, niin että hänen avullaan voittaisi me pahan hyökkäykset. Kuule meitä poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme ja vapahtajamme tähden. Amen, amen. Kuulemme nyt Vanhan testamentin tekstin Jesajan kirjan 1. luvusta. Jesajan kirjan 1. luku sen jakeesta 16-20. Peseytykää, puhdistautukaa, pankaa pois pahat tekonne minun silmäini edestä, lakatkaa pahaa tekemästä. Oppikaa tekemään hyvää, harrastakaa oikeutta,
ojentakaa väkivaltaista, hankkikaa orvolle oikeus, ajakaa lesken asiaa. Niin tulkaa, käytämme oikeutta keskenämme, sanoo Herra. Vaikka teidän syntinne ovat veriruskeat, tulevat ne lumivalkeiksi, vaikka ne ovat purppuran punaiset, tulevat ne villan valkoisiksi. Jos suostutte ja olette kuuliaiset, niin te saatte syödä maan hyvyyttä. Mutta jos vastustatte ja niskoittelette, niin miekka syö teidät, sillä Herran suu on puhunut. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Teksti on hebrealaiskirjeen toisesta luvusta. Armollisen Jumalan tahto näet oli, että Jeesuksen oli kärsittävä kuolema jokaisen ihmisen puolesta. Niinpä hänen oli tultava joka suhteessa veljensä kaltaiseksi, jotta hänestä tulisi armahtava ja uskollinen ylipappi, ja hän voisi Jumalan edessä sovittaa kansansa synnit. Koska hän on itse käynyt läpi kärsimykset ja kiusaukset, hän kykenee auttamaan niitä, joita koetellaan. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos.
Tämän päivän evankeliumi on hyvin lyhyt, mutta sen jälkeen luen sitten vielä niin sanotun vaihtoehtoisen vanhan testamentin teksti, joka on minun saarnatekstinäni tänään. Nousemme nyt kuulemaan tätä tai näitä kahta Jumalan sanan katkelmaa. Evankeliumi on Markuksen evankeliumin 1. luvusta alkaa jakeesta 12. Henki ajoi Jeesuksen autiomaahan. 40 päivää hän oli autiomaassa saatanan kiusattuna. Hän eli villieläinten joukossa ja enkelit pitivät hänestä huolta. Ja tämä vaihtoehtoinen teksti on sitten 1. Mooseksen kirjan luvusta 3. Käärme oli kavalin kaikista elämistä, jotka Herra Jumala oli luonut. Se sanoi naiselle, onko Jumala todella sanonut, te ette saa syödä mistään puutarhan puusta? Nainen vastasi käärmeille, kyllä me saamme syödä puutarhan puiden hedelmiä, vain siitä puusta, joka on keskellä paratiisia, Jumala on sanonut, älkää syökö sen hedelmiä, älkää edes koskeko niihin, että te kuolisi. Silloin käärme sanoi naisille, ei, ette te kuole, mutta Jumala tietää, että niin pian kuin te syötte siitä, teidän silmänne avautuvat ja teistä tulee Jumalan kaltaisia, niin että te tiedätte kaiken, sekä hyvän että pahan. Nainen näki nyt, että puun hedelmät olivat hyviä syödä, ja että se oli kaunis katsella ja houkutteleva, koska se antoi ymmärrystä. Hän otti siitä hedelmän ja söi ja antoi myös miehelleen, joka oli hänen kanssaan ja mieskin söi. Silloin heidän silmänsä avautuivat ja he huomasivat olemansa alasti. He sitoivat yhteen viikunnanlehtiä ja kietoivat ne vyötärölle. Kun iltapäivä viileni, he kuulivat Jumalan kävelyvän puutarhassa. Silloin mies ja nainen menivät Jumalaa piiloon puutarhan puiden sekaan. Mutta Herra Jumala huusi miestä ja kysyi, missä sinä olet? Mies vastasi, minä kuulin sinun askeleesi puutarhassa, minua pelotti, koska olen alasti, ja siksi piilouduin. Herra Jumala kysyi, kuka sinulle kertoi, että olet alasti? Oletko syönyt siitä puusta, josta minä kielsin sinua syömästä? Mies vastasi, nainen, jonka sinä annoit minulle kumppaniksi, antoi minulle sen puun hedelmän ja minä söin. Silloin Jumala sanoi naiselle, mitä oletkaan tehnyt? Nainen vastasi, käärme petti minut ja minä söin. Herra Jumala sanoi käärmeelle, koska tämän teet olet kirottu, toisin kuin muut eläimet, karja ja pedot, sinun on madeltava vatsallasi ja syötävä maan tomua niin kauan kuin elät. Minä panen vihan sinun ja naisen välille ja sinun sukusi ja hänen sukunsa välille. Ihminen on iskevä sinun pääsi murskaksi, sinä olet iskevä häntä kantapäähän. Naiselle hän sanoi, minä teen suuriksi sinun raskautesi vaivat, ja kivulla sinä olet synnyttävä lapsesi. Kuitenkin tunnet halua miehesi, ja hän pitää sinua vallassaan. Ja miehelle hän sanoi, koska teit niin kuin vaimosi sanoi ja söit puusta, josta minä kielsin sinua syömästä, niin olkoon maa sinun takiasi kirottu. Kovalla työllä sinun on hankittava siitä elantosi niin kauan kuin elät. Maa kasvaa sinulle orjantappuraa ja ohreketta, mutta sen kasveista joudut ottamaan ravintosi. Otsahiessä sinun on hankittava leipäsi, kunnes tulet maaksi jälleen, sillä siitä sinut on otettu. Maan tomua sinä olet, maan tomuun sinä palaat. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Tämähän on niin sanottu syntiin lankeemuskertomus. Eli Raamattuhan puhuu siitä, kuinka aluksi kaikki oli hyvin, mutta sitten ihminen luopui Jumalasta ja teki syntiä. Reijo Arkkila sanoi, siitä on varmaan jo yli 30 vuotta, hän sanoi, että vihatuin oppi kristillisessä uskossa on oppi perisynnistä. Ja valitettavasti on niin, että on myöskin paljon sellaisia kristillisiä ryhmiä, jotka opettavat, että ihminen on lopulta kuitenkin hyvä. Että se mitä täällä ajassa on, niin se nyt on vain tällaista erehtymistä. Vähän semmoista Leinon tyyliä, että ei paha ole kukaan, heikompi toinen on toista.
Mutta Raamattu opettaa, että ihminen on perisynnin alla. Niin kuin Paavali sanoi roomalaiskirjassa, että kaikki ovat syntiä tehneet ja Jumalan kirkkoutta vaihdettu. No eihän se tietenkään ole mikään mukava ajatus, että me olemme kaikki syntisiä. Ja kun vielä sitten lisätään Paavalin roomalaiskirjan opetuksia, niin sieltä tulee myöskin sellainen, eikä meistä tule parempia. Niin kuin Luther sanoi, että pyhitys on yhä syvenevää synnin ja armon tuntemista. Eli ja ajattelen, että siinä Lutherilla on ihan tarkoituksella tuo järjestys. Pyhitys tuo meidän elämässämme esiin yhä enemmän syntiä. Ja sitä kautta sitten myöskin Jumalan armo saa kasvaa meissä. Kun olen tuolla Venäjällä töissä, niin olen usein sanonut, että kommunismin ongelma oli väärä ihmiskuva. Kommunismihan opetti sitä, että ihminen on hyvä. Ja se opetti jopa niin, että ihminen rakastaa lähimmäistä oikeastaan enemmän kuin itseään. Hän haluaa lähimmäiselle hyvää. Mutta eihän se systeemi toiminut niin. Luin kerran sellaisen tilastotiedon, että Neuvostoliiton aikaan 3% maanviljelysmaasta oli yksityisten halussa. Siis siellähän oli sellainen systeemi, että jos sinä olit töissä kolhoosissa, sinä sait semmoisen palstan. Mä en muista, oliko se nyt 0,5 hehtaaria vai mikä, mutta se ei ollut mikään iso. Ja samoin monella kaupunkilaisella, kerran juttelin yhden ystäväni kanssa ja hän kertoi, että heidän se maapalstansa oli yli 50 kilometrin päässä Pietarista. Sinne he junalla menivät ja siellä viljelivät. Eli näitä yksityisessä omistuksessa olevia maita oli 3%. Mutta sieltä tuli 50% vihanneksista. Eli jokainen ymmärtää silloin, että se teho siellä omalla palstalla oli ihan toista kuin mitä se oli siellä sovhoosin ja kolhoosin pellolla. Ja tänä päivänä luin ihan tässä menneellä viikolla sellaisen tilaston, että 2/3 Venäjän perunoista yhä edelleen tulee yksityisiltä palstoilta. No siinä on varmaan tämmöisiä perunafarmareita mukana. Mutta vain siis 1/3 tulee niin kuin näistä isoista tiloista, jotka nykyään on sitten, nehän on nykyään siis yksityistiloja nekin. Mutta kyllä minäkin sen tiedän, kun kylillä olen kiertänyt, että kyllä siellä melkein joka mummolla on perunapalsta. Ja niitä perunoita sitten talvella syödään. Eli tämä osoittaa sen, että ei ihminen ole sellainen, että hän ajattelee ensin lähimmäistä ja sitten itseään. Vaan kyllä se on päinvastoin, hän ajattelee ensin itseään, ja ehkä sitten vielä vähän lähimmäistäkin, mutta ei aina edes ollenkaan muista koko lähimmäistä. Ja kun kommunismi rakentui tällaiseen ihmiskuvaan, se oli, ja on yhä edelleen väitän näin, se on mahdoton systeemi. Se rakentuu periaatteelle ihmiskuvalle, mitä ei ole todellisuudessa olemassakaan. Niin kuin mä olen sanonut, että jos kommunismi olisi toiminut niin kuin se kehuttiin toimimaan, niin sehän olisi ollut hirmuisen hyvä systeemi. Ongelmalla oli se, että ei se toimi. Ja kun lukee esimerkiksi Neuvostoliiton johtajista, presidentti Jeltsin kertoi, että vaikka hän oli vasta politburon ehdokas jäsen, niin hänellä oli 20 palvelijaa. Siis henkilökohtaisessa käytössä 20 palvelijaa. Kuinkahan monta palvelijaa meidän pääministerillä tai presidentillä on? En usko, että ainakaan pääministerillä on 20 palvelijaa. Eli tosiasiassa myöskin se koko poliittinen rakenne oli kaikkea muuta kuin tasa-arvoinen, joka tähtäsi niin kuin kaikkien ihmisten mahdollisimman suureen hyötyyn. Ja siksi voi sanoa, että tämä syntilankemuskertomus on hyvin tärkeä meille, koska se muistuttaa meitä siitä, mitä synti on ja mitä siitä seuraa. No ensimmäinen asia, mikä on hyvä huomata, on se, että saatana lähestyi Eevaa ja hän ensimmäiseksi asetti oikeastaan Jumalan epäilyksen alle. Onko Jumala todella sanonut? No, tämähän on lause, joka toistuu nykypäivän läntisessä Euroopassa jatkuvasti. No eihän se nyt Jumala ole tuollaista voinut tarkoittaa. Kyllähän meidän pitää ymmärtää, että se oli vain semmoista vanhan ajan teksti. Nyt
pitää ymmärtää paremmin. Ja kaiken lisäksi hän vielä vääristelee Jumalan sanoja. Paavalihan sanoi, että saatana voi tekeytyä valon enkeliksi. Ja kun me katsomme kirkon historiaa, niin me näemme, että hyvin monet harhaopit ovat alkaneet nimenomaan siitä, että tämä liikkeen johtaja on eksynyt pois Jumalan tahdosta. Ja sitten hän on vetänyt ne seuraajansakin pois Jumalan tahdosta. Mutta tässä saatanan teossa oli kaksi tärkeää piirrettä. Ensimmäinen oli se, että hän sai Eevan epäilemään Jumalaa. No, voisiko se nyt todella olla niin, että Jumala on näin sanonut? Mutta se toinen tärkeä piirre oli se, että se oli keskustelun avaus. Hän tahallaan sanoi jotakin sellaista, mikä ei pitänyt paikkaansa. Ja se johti siihen, että Eeva rupesi häntä korjaamaan ja opettamaan. No eihän nyt Jumala tuolla tavalla ole sanonut, vaan me saamme syödä kyllä kaikista muista puista, mutta se yksi puu siellä keskellä, sitä ei auta mennä syömään. Ja nyt oli siis rakentunut tämä yhteys. Ja näin on tänäkin päivänä. Jumalan vastustaja haluaa, että me rupeamme keskustelemaan hänen kanssaan. Kun meillä oli ulkoministerinä Timo Soini, niin häneltä kerran kysyttiin sitten abortista. Ja hän vastasi tuolle toimittajalle, että no, Raamatun mukaan se on siinä, kun siittiö menee munasoluun ja siitä se elämä alkaa. Ei hän ruvennut miettimään, että onko se nyt 12 viikkoa vai mikä olisi sopiva aika abortin tekemiseen. Hän totesi, että näin Raamattu opettaa. Siitä se elämä alkaa ja sillä selvä. Ja meilläkin on monta kertaa tänä päivänä sellaisia haasteita, että ihmiset rupeavat vaatimaan, eikö sinun nyt pitäisi vähän tulkita uudelleen näitä Jumalan sanoja, että eihän sitä nyt ihan tuolla tavalla voi ajatella, vaan pitäisi olla vähän niin kuin modernimpia, liberaalimpia ja niin edelleen. Ja Eeva tekee nyt sen virheen, että hän rupeaa keskustelemaan saatanan kanssa. Ei, sinä olet nyt ymmärtänyt väärin, eihän se noin mene. Ja tässä on yksi semmoinen iso periaate, jonka aikanaan Imatran seurakunta nuorissa nosti yksi seurakunta nuorista, ja hän sanoi, että monta kertaa me lankeamme, koska me vastustamme Jumalaa silloin, kun meidän pitäisi paeta. Ja ajattelee, että hän on hyvin oikeassa. Toisaalta hän sitten jatkoi, että aina ei voi paeta, joskus pitää vastustaa. Että sinä kasvat uskossasi. Mutta ongelma on se, että monta kertaa ihminen rupeaa, voisi sanoa, pelaamaan sielunhiollisen kanssa. Ja siinä pelissä meille käypi huonosti. Vastustaja on liian voimakas. No, saatanhan oli jo langennut enkeli, niin kuin ilmestyskirjassa sanotaan. Hän oli alun perin Jumalan yhteydessä, mutta langennut pois. Ja tietyssä mielessä nyt saatana aloittaa tämmöisen kampanjan, että hän saisi seuraajia, kannattajia. Ja hänen perusajatuksensa, mitä hän yrittää syöttää Eevalle, on se, että Jumala ei ole hyvä. Jumala on kieltänyt teiltä jotakin todella tärkeää ja hyvää. Eihän se Jumala mikään hyvä ole. No, tämäkin on meille ihan tuttua tekstiä. Jatkuvasti meille selitetään, kuinka uskonto pilaa ihmisiä ja niistä tulee semmoisia ihmeellisiä, konservatiivisia ja eihän se uskonto oikein mitään hyvää tule. Suomessa hyvin usein esimerkiksi aina sitten otetaan vanhoille stadionlaisuus. Siellä on sellaista ja siellä on tällaista ja eihän se nyt ole oikein. Luther on tässä kohin ehdottanut sellaista käännöstä, että tokkopa Jumala on sanonut. Ja se on aika hyvin tiivistetty tämä saatana ajatus. No eihän se nyt varmaan Jumala tuolla lailla voinut sanoa. Ja meidän tulee muistaa myöskin Isä meidän rukouksen rukous. Äläkä saata meitä kiusaukseen. Sitä meidän pitäisi rukoilla, voi sanoa, hyvinkin ahkerasti. No nyt sitten Eeva lankeaa hyvin tyypilliseen juttuun. Hän rupeaa täydentämään Jumalan ilmoitusta. Eihän Jumala puhunut mitään koskemisesta. Kun Eevahan sanoi, että
älkää syökö sen hedelmiä, älkää edes koskeko niihin, ettette kuolisi. No eihän Jumala ollut mitään tämmöistä sanonut. Mutta nyt Eeva rupeaa ikään kuin täydentämään Jumalan ilmoitusta. Ja tämäkin on meille ihan tuttua tekstiä tänä päivänä. Ruvetaan sanomaan, että no se oli vähän sinne päin, mutta sitten siihen pitää vähän niin kuin vielä lisätä ja sitten me vasta ollaan niin kuin oikeassa kohdassa. Ja Paavali sanookin, että hengellisessä taistelussa meillä Jumalan sota-asussa on vain yksi hyökkäysase ja se on Jumalan sanamiekka. Ja näinhän meille kerrotaan myöskin Jeesuksen toiminnasta siellä autiomaassa. Kaikki kolme kertaa hän torjui saatanan hyökkäykset vetoamalla Jumalan sanaa vanhaa testamentista. Jumala on sanonut. Ja näin meidänkin tulisi aina muistaa. Ja siksi on hyvin tärkeää, että me osaisimme Raamattua, lukisimme Raamattua. Vain Jumalan avulla, vain Jumalan sanan avulla me voimme vastustaa ja jopa voittaa saatana. No nyt sitten Eeva on jo aika pahassa tilanteessa. Sieluvihanne on saanut hänen epäilemään, että onkohan se Jumala lopulta hyvä. Ja hän rupeaa katsomaan sitä puuta ja ajattelee, että on niin mahdottoman mukava puu, että taidanpa ottaa. Ja sitten vielä saatana käyttää hyvin tärkeää ja yleistä perustelua. Teistä tulee niin kuin Jumala. Sehän on, voi sanoa, hyvin moneen tämän ajan uskonnon malli. Kun sinä lähdet nyt meidän tietä seuraamaan, niin hiljalleen sinusta tulee kuin Jumala. Ja jotkut jopa opettavat, että sinusta tulee Jumala. No, kristillinen uskokin sanoo, että kyllä meidän pitää seurata Jumalaa ja pyrkiä mahdollisimman lähelle häntä. Mutta se aina muistuttaa meitä myöskin siitä, että meistä ei koskaan tule Jumala. Me olemme aina viimeiseen elinpäivään asti me olemme myöskin syntisiä Jumalan tahdonrikkoja. No nyt Eeva siis rupeaa katsomaan uudella silmällä sitä puuta, että onpas kaunis. Ei kai se Jumala nyt voi olla niin ikävä, että hän tuon puun hedelmien syömisen kieltää. Ja voi olla, että siinä takana oli sellainenkin ajatus, että Eevahan oli saanut tuon käskyn Aadamilta. Ja hän ehkä ajatteli, että no, voi olla se Aadam on ymmärtänyt nyt vähän väärin. Että eihän Jumala ole minulle suoraan sanonut tätä. Ja tämäkin on meille hyvin tuttua tekstiä. Tänä päivänä monta kertaa sanotaan, että no kirkko on sillä lailla opettanut ja kirkko on sillä lailla ymmärtänyt ja eihän Jumala ole meille puhunut. Ja tietyt tämmöiset hurmahenkiset liikkeet sanovatkin, että Jumala puhui minulle ja hän puhuu ihan muuta kuin mitä Raamattu. Eli on tämmöinen malli, että nyt voi tulla uusi ilmoitus, joka kumoaa sen, mitä Raamattu puhuu. Mutta Luther aina korosti, Jumala ei ole ristiriitainen. Hän ei anna sellaista uutta ilmoitusta, joka on ristiriidassa Raamatun, hänen, voisi sanoa, perustavan ilmoituksen kanssa. Tänä päivänä hyvin usein selitetään, että no ne vanha ja uuden testamentin tekstit, ne oli vain sen ajan ihmisten käsityksiä. Niin kuin piispa Eero Huominen teki tutkimuksen roomalaiskatolisesta teologista Hans Küngistä. Ja tuon tutkimuksen nimi oli hyvin kuvaava. Jumalan sana Jumalasta. Ja siinähän kuvaa juuri sitä Küngin kehitystä. Aluksi Küngille Raamattu on Jumalan sana. Mutta kun aika menee, siitä tuleekin enää sana Jumalasta. Ja tätähän meille markkinoidaan hyvin ahkerasti tänä päivänä. Kyllähän siinä Raamatussa on monenlaista hyvää, mutta se on vain ihmisten puhetta meille. Ei se ole Jumalan sana. Ja ajattelen, että saatana aivan tarkoituksella kävi Eevankin. Tänäkin päivänä on totta, että ihminen, yksittäinen ihminen on helpompi saada saaliksi kuin ryhmä. Jos te katsotte niitä luontodokumentteja sieltä televisiosta, niin sielläkin näkyy se, kuinka se leijona kiertää sitä antiloopilaumaa ja katsoo, että kun siellä on yksi erillään, niin sen kimppuun minä käyn.
Ja siksi hebrealaiskirja sanoikin meille, että älkää jättäkö omaa seurakunnan kokoustanne. No sitten seuraava vaihe tässä syntihommassa. Eeva hommaa rikostoven. Hän antaa myöskin Aadamille syötäväksi. Ja tämäkin on tänä päivänä hyvin tyypillistä. No ei, kaikkihan näin tekevät. Eihän tämä voi olla väärin. Tämähän on ihan yleistä. Ei tämä mitenkään voi olla väärin. Mä en tiedä, mikä tänä päivänä olisi, mutta 90-luvulta, kun kysyttiin länsimaisilta ihmisiltä, että onko olemassa synti. Siis sellainen, joka on aina väärin. 55% ilmoitti, että on. Mutta minä pelkään, että jos tänä päivänä esitettäisiin tämmöinen kysymys esimerkiksi suomalaisille, niin paljon pienempi osuus sanoisi, että on olemassa synti. Jotakin, joka on aina ja kaikkialla väärin. Minä muistan opiskeluaikana, eräs oikeustieteen opiskelija sanoi, että hän on sitä mieltä, että kaikki lait ovat vain keskinäisiä sopimuksia. Jos eduskunta päättää, että tappaminen on hyvä, niin sitten se on hyvä. No, aika harva noin jyrkästi sanoo. Mutta samalla tavalla monista asioista ajatellaan. Eduskunta päätti, ja pakkohan sen olla oikein. Ja valitettavasti läntisessä maailmassa eduskunnat ja ministerit ja presidentit ovat ottaneet paljon sellaista, mikä on ristiriidassa Raamatun totuuden kanssa. No sitten, meillä pitäisi pitkään vielä mennä, mutta yritetään päästä loppuun tässä suhteellisen tolkullisessa ajassa. No sitten seuraa se, mikä myöskin synnistä seuraa. Ihminen pakeni. Hän meni piiloon Jumalalta. Ja niin kuin tänä päivänä sanotaan, ihminen syntyy selkä Jumalan päin. Ja valitettavasti ei se pakomatka onnistu. Kyllä Jumala löytää. Ja sitten alkaa puolustelu. No, enhän se nyt minä ollut. Se oli tuo Eeva. Tai sitten sanotaan, että no, enhän minä nyt olisi tehnyt, jos ei muut olisi tehnyt. Löytyy erilaisia puolusteluja, miksi tässä nyt näin onnettomasti kävi. Niin kuin kerrotaan siitä pojasta, joka jäi kiinni pahan teosta, niin hän sanoi isälle, että en tunnusta, enkä tee toisten. Ja näinhän se usein meillekin käy, kun me ruvetaan selittelemään. Niin kuin Luther sanoi, että totuus on nopeasti sanottu, valhe vaatii pitkät selitykset. Jos me alamme Jumalan kanssa vääntää kättä, niin kyllä me siinä kädenväännössä jäämme aina toiseksi. Mutta mikä tässä nyt tapahtuu, niin on hyvin vaarallinen. Nimittäin Aadam sanoo, Eeva, siellä on syyllinen. No Jumala kääntyy Eevan puoleen ja Eeva sanoo, en se minä ollut, se oli tuo käärme. Ja sehän on oikeastaan syytös Jumalaa vastaan. Miksi sinä menit luomaan tuommoisen käärmeen? Jos et olisi sitä tehnyt, niin kaikkihan olisi hyvin. Tämähän on oikeastaan Jumala sinun vika. Miksi et sinä hoitanut asioita paremmin? Ja tämäkin ajatus valitettavasti tänä päivänä montaa ihmistä houkuttelee. Sanoa, että tämä on lopulta Jumalan vika. En minä nyt olla mitenkään vastuussa tästä. Tai sitten sanotaan, että no, olosuhteet nyt olivat sellaiset, että eihän siinä oikeastaan voinut käydä mitään muuta kuin noin. Ja synti merkitseekin juuri sitä, että ihmisen suhde lähimmäiseen menee rikki. Ja siitähän me näemme joka päivä esimerkkejä, kun television avaamme tai lehden avaamme. Missä soditaan ja missä tapetaan ja niin edelleen. Helsingissähän nyt ihmetellään sitä, kuinka ne 3 16-vuotiaista poikaa tappoivat toverinsa. Ja minusta on aika hyvin, että yksi toimittaja lopulta uskalsi sanoa, että tämä osoittaa äärimmäistä pahuutta. Kun toiset taas sitten yrittää löytää selityksiä, että miksi se nyt näin meni. Ja siinä tulee näkyviin se, että ihminen on paha ja hän todella voi haluta äärimmäistä pahuutta toiselle ihmiselle. No nyt jos me jäätäisiin tähän, niin tämä olisi tietysti aika synkkä tilanne. Ja itse asiassa ihmettelen sitä, että tähän kohin voidaan myöskin tämä saarnateksti päättää. Mutta sitten on vaihtoehtoinen jatkaa siitä eteenpäin. Nimittäin sitten tulee tuo jae 15, jossa Jumala
lupaa, että kerran tulee tilanne, jossa tämä kaikki korjataan. Sehän on niin sanottu protoevankeliumi, jossa viitataan Golgatan ristintapahtumaan. Kuinka käärme puree Messiasta kantapäähän, mutta Messias polkee käärmeen päähän. Nythän viimeaikaisessa tutkimuksessa on todettu semmoinen mielenkiintoinen piirre, että roomalaiset todella ristiin naulitsivat niin, että se naula lyötiin kantapään läpi. Eli kantapäät pantiin päällekkäin ja sitten lyötiin naula sitä läpi. Eli se kirjaimellisesti toteutui. Häntä Jeesusta pistettiin kantapäähän ja hän Golgatan ristillä antoi meille voiton synnin ja kuoleman vallasta. Me saamme onneksi olla emme vain syntisiä, vaan armahdettuja syntisiä. Kerrotaan eräästä pastorista, joka piti oikein semmoisen tulikiven katkuisen lainsaarnan. Ja sitten hän sanoi lopuksi, tänään tuli laki, ensi viikolla tulee evankeliumi. No, ei se oikein ole hyvä saarnaperiaate. Niin kuin yksi minun ystäväni sanoikin minulle, no entä jos joku kuuli ja kuoli sillä viikolla? Mitäs sitten tapahtui? Ei, kyllä periaate, luterilainen periaate on se, että aina pitää tulla ei vain lakia, vaan myöskin evankeliumi. Ja tässä nyt se evankeliumi on tuossa protoevankeliumissa. Kerran tulee päivä, jolloin käydään se viimeinen taistelu Jumalan ja saatanan välillä. Ja se taistelu tapahtuu Golgatalla. Siellä keskimmäisellä ristillä Jeesus saavutti. No, sitä kohti me kuljemme. Sehän on nimenomaan pitkä perjantain sanoma meille. Mutta nyt saamme tunnustaa kristillisen uskomme apostolisen uskon tunnustuksen sanoilla. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikki valtiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, ja pyhän henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Kolehti virtenämme on 222. Kolehtiahan voi sitten maksaa myöskin internetin ja pankin kautta. Ne tiedot tulevat sitten tuonne niin sanottuun striimaukseen. 222. Ensimmäisestä kolmanteen. Jeesus Kristus,
Jumala, taivaanne Isämme, kiitämme sinua sanastasi, jossa saamme kuulla äänesi. Lahjoita seurakunnallesi uskoa ja toivoa. Anna meidän kokea rakkautesi lämpöä ja keskinäistä yhteyttä. Siunaa hiippakuntamme piispaa ja seurakuntiemme työntekijöitä. Auta meitä kaikki olemaan uskossamme raittiita ja innokkaita ja elämään sanasi mukaan. Siunaa kirkkomme ja koko kristikunnan lähetystyötä. Rohkaisi ja vahvista niitä, joita vainotaan Kristuksen nimen tähden. Kokoa kansasi kaikkialta valtakuntaasi ja auta meitä toivossa odottamaan poikasi paluuta. Kiitämme sinua isänmaasta. Siunaa tasavallan presidenttiä, hallitusta, eduskuntaa, oikeuslaitosta ja kaikkia niitä, joille maallista valtaa olet antanut. Anna päättäjille vastuuntuntoa, että he edistävät oikeudenmukaisuutta. Ohjaa heitä toimimaan erityisesti niiden parhaaksi, jotka ovat heikoimmassa asemassa. Siunaa niitä, jotka rakentavat tätä maata perustamalla ja hoitamalla yrityksiä ja järjestävät monille työtä. Auta meitä jakamaan lahjojasi niin, että kaikilla olisi kohtuullinen toimeentulo ja ihmisarvoinen elämä. Poista meistä keskinäinen kateus ja opeta meitä suhtautumaan toisiamme kunnioittavasti. Varjele maatamme sodalta ja onnettomuuksilta. Opeta meitä tuntemaan vastuumme luonnosta, ettemme ahneudessamme tuhoa ja saastuta sitä. Pyydän myöskin sitä, että sinä voisit niin asioita johtaa, että tämä koronapandemia alkaisi loppua ja saisimme palata taas tavalliseen elämään. Taivuta meidät katumukseen ja kääntymykseen, kun etäännymme sinusta ja alamme suosia syntiä elämässä. Siunaa kotejamme, anna niihin anteeksi antavaa mieltä ja sinua eheyttävää tällaisena olasi. Auta vanhempia kantamaan vastuuta lapsistaan. Ohjaa lasten ja nuorten kasvua. Auta meitä kaikkia pysymään seurakuntayhteydessä ja seuraamaan uskollisesti Herraa. Taivaanne Isämme, sanasi kehottaa meitä kantamaan toistemme taakkoja. Auta meitä olemaan niiden tukena, joiden elämään varjostaa suru, sairaus tai yksinäisyys. Taivaanne Isämme, me ylistämme sinua siitä, että poikasi Jeesus Kristus on voittanut synnin ja kuoleman. Kun kuolemamme hetki koittaa, ota meidät luoksesi taivaaseen ylistämään sinua ikuisesti. Amen, amen. Herra olkoon teidän kanssa. Ylentäkää sydämenne. Ylentämme sen Herran puoleen. Kiittäkäämme Herraa Jumalaamme. Niin on oikein ja arvollista. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla. Pyhä Herra, kaikkivaltias Isä ja iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Sinä et ole jättänyt meitä synnin ja kuoleman valtaan, vaan olet antanut poikasi kuolla meidän tähtemme, että me kuolisimme pois synnistä ja eläisimme sinulla. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä, enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Hyvä, hyvä, hyvä Herra Sebaot, taivassa on täynnä sinun virkauttasi, asianna Pyhä Isä, koko luomakunta ylistää sinua kaiken elämän antajaa. Sinä et hylännyt luotujasi synnin ja kuoleman valtaa, vaan lähetit ainoan poikasi ihmiseksi pelastamaan meidät. Me kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet valmistanut meille hänen täydellisellä uhrillaan ristinpuussa.
Hän maksoi velkamme ja teki rauhan sinun ja meidän välille. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolesta. Tehkää se minun muistukseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kun te siitä juotte, tehkää se minun muistukseni. Me riemuitsemme kaikesta siitä, mitä poikasi on puolestamme tehnyt, ja vietämme tätä pyhää ateriaa, jossa tulemme osalliseksi lunastuksen salaisuudesta. Me muistamme hänen kuolemaansa, ylösnousemustaan ja taivaaseen astumistaan. Me odotamme hänen paluutaan kirkkaudessa. Lähetä pyhä henkesi siunaamaan meitä, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja vereen. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme. Auta meitä antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa, sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikki valtia sisä, pyhän hengen yhteydessä, kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Amen, amen, amen. Saamme nyt rukoilla niin kuin Herramme Jeesus Kristus itse on meitä opettanut. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssa. Nimesi on hengesi kanssa. Sanoo, kaikki te työtä tekeväiset ja raskautetut, tulkaa minun tyköni, niin minä annan teille levoa. Ota ja syö tämän meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis sinun edestäsi annettu. Ota ja juo tämän meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen veri sinun edestäsi vuorotettu. Ota ja syö tämä meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis sinun edestäsi annettu. Ota ja syö tämä meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis sinun edestäsi annettu. Aamen. Ota ja juo tämä meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen veri sinun edestäsi vuodatettu. Ota ja juo tämä meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen veri sinun edestäsi vuodatettu.
Ota ja syö, tämä on meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis, sinun edestäsi annettu. Ota ja juo, tämä on meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen veri, sinun edestäsi vuodatettu. Tässä syö, tämä on meidän Herran Jeesuksen Kristuksen ruumis minun edestäni. Ota ja juo. Tämä on meidän Herran Jeesuksen Kristuksen veri minun edestäni. Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis ja veri, Golgatan ristillä sinun syntiesi anteeksi antamiseksi, annettu ja vuodatettu, kättäköön ruumiisi ja sielusi iankaikkiseen elämään. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Jää Herrasi rauhaan. Kiittäkäämme ja rukoilkaamme. Herra kaikkivaltias Jumala, sinä teit meidät osaksi pyhästä ehtoisesta. Me kiitämme sinua tästä lahjasta ja rukoilemme. Tee meidät kaikkien pyhiesi kanssa osaseksi myös taivaan juhla-ateriasta. Tätä pyydämme Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta, joka elää ja hallitsee sinun ja Pyhän Hengen kanssa aina ja ikuisesti. Amen. Ota vielä vastaan Herran siunaus. Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra valistakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Päätösvirtemme on 303 säke.